urheiluun kuin e-urheiluunkin. Vaan nyt aloitetaan ja hyvin tutulla puukon rundilla, minkä kaikki on tiennyt aina. Juu, tää on ihan selvä homma ollut CS-piireissä ja selostajakin sen oppi ensimmäisestä pelistä sitten. Juu, jotka ei ole nyt aikaisemmin tätä N-Parven kanavaa kattonut, näitä kananliikoja täältä, niin siis selostajat ei ole ihan täysin ammattitaitoisia, mutta puhumalla näistä selviää, että samalla lailla kuin ihan sama mistä aiheesta elämässä. Ja nyt katsotaan, että kumpi pääsee kummalle puolelle. Ja Valullehan tää on ollut iso vahvuus tää puukkorundi. Ja puukkorundin aikana, Niko, tulosveikkauksia. Valu vie tiukka matsi. 16-14. Tiukka. Ja mä odotan Sippolalta isoa klatsia viimeiseen peliin. Mä sanon 16-4 tuossa kanssa, mutta toistepäin. Avarini vie Valu sulaa lopussa. Ei kestä sipuli. Okei, ketäs nostetaan esille tuolta Valun tiimistä? No Valun tiimi on hyvin tuttu ja kaikki muut ollaankin nähty aikaisemmin, paitsi Optikus. Optikus on tässä vaiheessa meikäläiselle ihan musta hevonen. En tiedä kaveria, ei olla mitään perhetuttuja, enkä ole varmaan ikinä nähnytkään, tai sitten ainakaan vaan tunnista nimimerkkiä. Mutta tällä hetkellä mä luulen, että uusi jätkä on tuotu, niin mä ootan häneltä isoja tekoja. Mites toinen joukko? Toinen joukkue Avarni, ei mitään käsitystä henkilökohtaisella tasolla minkälaisia pelaajia kyseessä, mutta siellä sanotaan näin, että Avarni yhden voiton ja yhden tappion tähän mennessä tässä kohtaa ja verkkokauppa.com, jos verrataan Valun pelejä. Ihan kun me oltais muuten selostettu aikaisemminkin tällä tavalla. No, meillä oli pientä ongelmaa kommunikaatiokatkosta tuossa maanantain ottelussa, että luultiin, että se oli jo Avarnia vastaan, mutta se onkin tää matsi vastaan. Okei, no niin. Joo, no joka tapauksessa niin 1-0. Tatseella vettää Avarni samalla lailla kuin Valu veti kahteen ekaan matsiin ja nyt ollaankin jo P-llä lujaa. Sieltä saatiin kummaltakin joukkueelta 2 viileeksi. Hene ja Apsu ei onnistunut pitää tota B:tä, mutta kova rotaatio tulee nyt CT:stä siellä. Joo, täytyy Hene aloitti aika nätisti matsi, otti heti 2 siihen, mutta valitettavasti ei saatu Passenger! Pisempään pidettyä, mutta Passengerit tulee ottaa. Mä oon villiä huhua kuullut, että tää Passengeri ei oo nimensä mukainen maa mikään kanssamatkustaja, ois johtohahmoja. On kyllä. Joo, siinä. Passengeri otti just nuppia. Oi nyt on Sippola! Sippola! Oi Sippola! Sä... Ihan saisit tiennyt tän, että Sippola ottaa niinku heti. On, siis se on niin oikeesti. Ja Hossia on vähän uusinta ongelmia. Katsotaan uusinta seuraavaan rundiin kuntoon. No, mutta se oli pistolirundi. Ketä siinä tällä hetkellä uusina kiinnostaa, koska toi oli Sippolalta niin komea suoritus, että sen näkee ihan unissaankin. Ja näköjään sen nimimerkki Rohkelikko on samaa mieltä, että Sippola ottaa isoa roolia ja luulisin, että Rohkelikkokin näkee Sippolaa ja meikäläistä unissaan. Ja Rohkelikko syttyy ihan varmasti tälle Miami Vicelle Avarnilta. Mutta Miami Vice pistettiin nyt sinne arkkuun aika lailla saman tien. Jotenkin tuntuu, että tää Avarnin A-rykä, tää oli siihen kategoriaan, että loistava ajatus, mutta vähän paskempi toteutus. Juu, siis nyt sitten pojat Avarnilla on köyhiä poikia, et siellä HCN:llä 3 tonnia, ostaa nöyrästi Desert Eagle, Jeppe, siinä on kyllä, mä tykkään tosta nimimerkistä, että mä en osta Jepe, mä ootan Jepeltä isoja hommia. Joo, katsotaan, että Jeppe. No ei mitään, katsotaan. Mä en sano vielä mitään, katsotaan miten pelaa. No siellä on näköjään chatin puolella taas Rohkelikolla näköjään kirjoitusvirhe, että tämmöstä Sippone, semmoista ei oo pelaamassa, että se on Sippola, ihan vaan tiedoksenne Rohkelikolle, missä seuraakaan, että... Oi Aapsu, älä heitä niitä roskia sinne. Dessu-kielto piste Ville ja kaverilla on Dessu kädessä. Oikein. Arvostan. Se on monenlaista, mutta nyt päästään asiaan ja siinä katsotaan Passengeri saa pidetty, ettei porukka pääse talosta läpi ja tässä kohtaa näköjään... Oi Sippola double headshotin takaraivoon tripla! 4! Onko S? Antaako pojat S hakee? Kyllä, Optikus joutuu valitettavasti tappaan siitä.
Miten ton Sippolan saa reportattua, kun toi näyttää vähän turhaa hyvältä tässä vaiheessa. Pystyyköhän sen katsojana reporttaa vaikka joku wallhack tai cheatti? Näyttää aika hyvää settiä vetävä. Näyttää todella tyylikkäältä Sippolan peliä, et nyt ollaan niinku Sippolan tasolla. Ja kyllä mä tiedän, että Optikusta varmasti harmittaa toi tappo, että joka tapauksessa tällä hetkellä Optikuskin 3. tappo jo, et ois varmasti tehnyt mieli antaa Sippolalle siitä ace, mutta ei mitään, voittoa joukkuepeli tää on, että Nyt jätetään Hene oman onnen nojaan ton savun toiselle puolelle. Ykkösellä päähän. Nyt on Valun tiimi on tikis. on tikissä, ja mä tiedän ihan tasan tarkalleen, että tää on Valulle semmonen kartta, mistä ne tykkää, että on tuttu ja tätä on pelattu paljon, että nyt ei ainakaan kartasta jää kiinni tää homma. Nyt ollaan saatu jo 2 avarilta viileeksi. Onneksi my man Jeppe on vielä hengissä, että avarilla on kaikki avaimet vielä käsissä. Aivan turha granaatti siitä. Noin niinku oksettaa toi rahan käyttäminen tonne turhaa. Heitellä vaan sokkona. Mikäs tää on, kun kikkakirja on auki ja kukaan ei liiku mihinkään? Mikä homma? Joo, nyt tässä katsellaan aika hiljaa liikutaan, että siellä pommikin tällä hetkellä vetää maan alla tunnelissa, että siellä nyt ei ihan pisteitä saada. Mutta 45 sekkaa vielä jäljellä, että kyllähän tässä ehtii vaikka mitä tekemään. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että kokeillaan yllätysrykää B:lle. Joo, ja sitten kun tässä ehtii nyt statseja katsoa, niin Sippola 6-2 ja ei yhtään kuolemaa vielä. 16 Herra pistettä. jestas. Enemmän P-parvi kuin sä sait eilen yhteensä meidän pelissä. Joo, no voi mä lähteä pois. Oi, nyt on Apsulla ensimmäisen tapon paikka. Ottaako double, ottaako tripla, ei joutuu lataa. Nyt on simpauttaja ikävässä paikassa. Nyt Apsu... Hienosti Apsu hoitaa. Nyt täytyy sanoa kyllä, että Valu pelaa ihan niin kuin viimeistä päivää, vaikka nyt tässä viimeinen päivä ei olekaan, vaikka nyt yhteiskunnassa on tämmöinen ikävä tilanne, että kaikki sisätiloissa joutuu olemaan, mutta se, että täytyy sanoa, että kuka tahansa nyt tuosta Valun porukasta, niin ketä on katsottu, niin osuu nätisti. Mut on tässä karanteenissa hyviäkin puoleja, että ollaan päästy selostaa. Ei meinaan aikaisemmin olla edes mietitty, että aletaan selostaa, mutta nyt tää on lähtenyt ihan niin kuin laukalle tää homma, kun melkein joka päivä selostetaan. Mutta on tää kyllä epätoivosta, että kaikista ihmisistä just me selostetaan, että... Niin porukka tietää vähiten pelistä, mutta toivotaan, että yleisö siellä nauttii ihan huumorilta sitten, kun paikataan se taktinen osaamattomuus sillä. Joo, ja ei se on aina, että jos johonkin hommaan selostaa, niin teikäläinen ainakin radio, kun sinä ei naamassa. Joo, nyt on Sippolalla tekemistä, nyt on tiukka paikka. Mutta Sippola ei huimaa! Antakaa nyt Sippolalle se eissi! Antakaa se kyllä! Oi! Sippola! Sippola! Morjens! Ja uusintaankin saadaan koko eissi. Siinä 4 oikein teurastetaan pellolle siihen. Vaihtaa uspiin ja vähän tikkaa rauhassa ja ottaa sen eissin sieltä. Aivan, siis Sippola on ihan hirveessä liekeissä. Ja mulla siis, mun konekin sekos heitti mut vähän aikaa Discordista pois, mutta ei, se huusi varmaan liian lujaa. Herra Jesse, jos mä otan tatuoin, niin se on Sippolan nimi siinä. Siis mulla tuli oikeesti vähän tippalinssi, kun kattoo silmäkarkkia. Siis herra jestas. Ja hei, tulos tällä hetkellä 5-0. Ihan siis... Mutta toisaalta Valullahan oli viime rundissa se, että ne antoi 11 eteen, ja nyt ne on ehkä vähän päättänyt, että se ei aina toimikaan, että otetaan mieluummin itse eteen. Joo, toisaalta kyllä annettiin ihan niinku... Joo, ei mitään, jatka vaan. Sanoinko, mitä sä sanoit? Ei mitään, jatketaan. Okei, joo. Ei mä ajattelin, että nyt Valulla ottaa vähän eteen, mutta se tietenkin vähän eri liigaa se liiga. Mutta joka tapauksessa... Niin joo, 5-0. Ja viime matsissa on tosiaan Valu aloitti Terrojen puolelle ja antoi kaverille eteen 11 siihen, mutta kyllä siinä Valu sai hyvän loppukirin aikaisemmin, mutta ei se vaan 11-0 liikaa. Nyt Jeppe teki sen, mitä moni ei ole pystynyt tekemään. Ampu Sippolaa päähän. Kyllä, siinä on oikeastaan mitalin paikka jo. Nyt on 2 vastaan 1, Passengeri 1. Nyt on muuten, siellä on 5 ja 8 HP:t Teroilla. Ja mä luulen kyllä, että info kulkee Valulla ihan hyvin tässä vaiheessa, että tietää, että siellä on lovit, mutta
nyt on tiukka paikka, kun yksin on kahta vastaan, että ei ole mitään tietoa, missä kaverit tarkemmin on. Nyt jännityksellä odotetaan, onko Passengerin johtajahahmo vai ei. Onko siellä katsojilla tulossa tulosvetoja? Esimerkiksi rohkelikko voisi heittää siitä jonkun hyvää. Ja muutkin katsojat laittakaa ihan rohkeasti vaan tonne. En mä tiedä, laittaako rohkelikko mitään, koska huhu kertoo, että viimeksi kun se laittoi, niin se oli täysin väärässä ja joku muu oli täysin oikeassa, vai miten se rohkelikko meni? Nyt oli simpauttajalta muuten komea suoritus. Oli. Kierti tuolta ja pääsi selkään, ottaa rauhassa ja ykkösellä takaraivo. Itse asiassa ei ollutkaan ykkösellä, kun oli toinen luoti, mutta hieno suoritus simpauttajalta. Erittäin hieno suoritus, mutta se täytyy sanoa tässä kohtaa, että Valulla on ollut niin kova alku, että vaikka toi rundi tuli takkiin, niin rahaa on ostaa vaikka kuinka paljon, vaikka mitä. Ja no, kun katsoo tuosta mitä on nostettu, niin roskaahan se on täynnä. Nyt tulee kovaa. Nyt tullaan lujaa. Saako Valu pysäytettyä? Ei saa. Treidataan kummaltakin 2. Nyt ollaan Siinä alta Hene lähtee otti taas. tulee. Juu. Hene on ollut hyvin vahva tuolla B:llä, että joka kerta kun sinne on rykästy, niin Hene on ottanut siellä 2 ja Apsulla taitaa olla molemmilla kerralla pikku passit siihen, että eikö tää onkin näköjään ensimmäinen passi, mutta joka tapauksessa Hene on pitänyt ihan hyvin tuota Hei, B:tä. uskokaa nyt Avarnit, älkää haastako Sippolaa. Hei, kun just meinasin ajatella sitä ja sanoa sitä näin, että nyt Avarni on ottanut rykää tonne B:lle, että ne tietää, että Sippola pitää aata. Ihan turha mennä sinne. Juu. Optikus otti muuten hienon tapon siitä. Ja kukas muukaan, kato. Kuka sen ottaa sen viimeisen? Oi herran jestas sentään. 15-2-1 statsit. Mitäs mieltä tosta rohkelikon veikkauksesta 15-6? Jaa, no mä ajattelin, että mä voitin CS-tietäjän tossa eilen, mutta ei sen näköjään tietäjä sitten ollut. Ja täytyy muuten sanoa rohkelikolle, että eiks voittoa vaita kumminkin 16 rundia? Vai? Jep. Siinä se CS-tietäjä homma sitten menikin, että... Ja Huu kertoo myös, että Wishbone on tuolla Valun rosterissa katsomassa, että löytyisikö Wishbonelta veikkauksia? Jaa, että siellä ollaan niinku penkin päässä tällä hetkellä katsomassa. Mut toisaalta se saattaa olla se, mikä Valu ajaa nyt tällä hetkellä eteenpäin, että siellä on, jos ei homma sujuu, niin siellä on seuraava valmiina heti. On siis leveyttä löytyy, että ratkaisijoita on. Oi siinä ois HCN pitänyt saada toi tappo, mut saa kyllä Passengerin aika viileeksi, että 8 HP:tä jää vaan. Sippola on savutettu, mutta Sippola ei huimaa se savu siinä eessä. Nyt joutuu ehkä jopa latautuu. Jos Sippola olisi ottanut savun läpi kans tappoja, niin sitten olisi pitänyt tuomaristo huutaa paikalle. Että... Oho! Proxy, moro! No ei, Proxy ei toista saanut enää. Ei saanut enää, mutta toisaalta kun saat Sippolan, niin se on melkein 3-arvoinen, että siitä Totta. tietää, että Avarni Nyt on Henellä tiukka paikka. Oi, hienosti Hene ottaa double. Jeppe ottaa siitä. Upeesti pelas kyllä Valuto. Kyllä. Olikohan muuten Aapsulla hyvä rundi? Seiso meillä koko ajan otti, että mitä tapahtuu. Se on vähän niinku lakastaa ne roskat pois tieltä, että hoida saa Aapsu toi B, mutta toisaalta se voi kertoa myös sitä, että luotto on Aapsuun ihan tajuton, kun se saa yksin jäädä sinne. Juu, siis Aapsuhan luotto on varmasti kova Valun puolella, että siellä tiedetään, että Aapsu on perusvarma suorittaja, joka pystyy kyllä isoihinkin temppuihin. Ja siinä hienosti Ville ottaa pikku hyppy tuohon puitten päälle ja saa pikkusen kunnossa heti päälle siinä ja se on siinä. Toi näytti Tällä jo vähän hetkellä siltä, että vahvasti. huomaaks ne he... Oho! Passenger! Savun läpi siitä. Moro! Pikkusen muuten helpottais munkin pelaamista, kun ois tää X-Ray ihan pelissäkin käytössä. Niin sitä välillä näyttää näitten taitopelaajien Passenger, Sippola, Hene, Aapsu, Optikuksen peli näyttää siltä, että ihan kun ne näkis ton X-Ray. Mut toisaalta en mä tiedä mun kohdalla se X-Ray auttaa koko en mä osu. Mut ei siihen, sen takia mä en onneksi pelaa tätä näin, että mä pärjään paremmin puhumalla kuin sormilla. Ei, en mä tarkoittanut. Juu. Mutta jatketaan peliselotusta. Optikus siinä räiskii. Oi, hienosti ampuu päähän. Hyvin malttaa ottaa pikku sarjoja. Nyt kyllä palaa kuin porsas. Simpautta palaa kuin porsas siellä. Nyt on kiire.
Otti Passenkeri kyllä pikku riskin siinä, että lähti sitten vielä haastaa, varsinkin kun hyvä molo oli, että jos olisi saanut siinä viileeksi. Juu. Se olisi ollut siinä, mutta toisaalta Passenkeri varmaan tiesi kyllä, että aika on lopussa. Nyt vaan mahdollisimman hyvät tapot siihen, niin saadaan Terolta mahdollisimman paljon rahaa pois käytöstä. Onkohan Ja Sippolalla selkä kipeänä? Varmaan. Kun meinaan Se 16 tappoa ja 3 kuolemaa. Aapsu on vähän vielä nihkeästi siellä latailee omaa toimintaansa, että sitten kun matsi alkaa olla tiukkaa, niin mä uskotaan, että Aapsulta nähdään hyviä tekoja. Mites Jeppe? Voi Jeppe. Voi Jeppe. No kyllä sä nous... Oho, nyt on vähän tornia täällä. Tää on tää Valuroksin tämmönen pieni pyramidiasetelma, varsinkin pistolirundilla hyvin tykätään ihmispyramidia, että jos jotain ihmiskosketusta tai koronaviruksen aikana, niin se on sitten toi. Nyt on muuten... Nyt sattuu Aapsua päähän, kyllä. Niin sattuu Passengeriäkin. Nyt on Henellä tekemistä. Siellä saatiin muuten näköjään Wishbonekin mestoille ja 16-6 veikkas. Jaha. Ois vielä, onko nyt Wishboneilta huono tarkennus tai tyhmä kysymys, mutta kummalle? Voisin veikata valua. Pikkusen mä ryppesin liitoksista. Ne ois pikkunen statementti kavereille, että jaa mä en oo rosterissa hävitä. Joo. Mutta ei huimaa. Ei huimaa ja täytyy kyllä sanoa, että kun Johnny ei ole nyt peleillä, niin nyt mä jään ottaa sitä, että kuka ottaa Johnny erikoisen. Et ottais pesarin tosta ja painas keskeltä läpi ja pistää porukkaa matalaksi ja pistää koko paletin sekasin kaverin. Katsotaan tekeekö kukaan sitä, kun nyt täytyy muuten sanoa, Panu, että Wishbone veti sut chatissa nyt 1-0 voito. No niin, mutta taas toisaalta, jos veikkaa 16-6, niin silloin se tarkoittaa, että Johnny veikkasi se Avarnille, että eipä siinä sen kummempaa. Aivan. No ei mitään. Johnny on näköjään ihan valmista. Hei Johnny, seuraava peli on sit selostukseen tossa 21.30. Et mitäs teet silloin? No niin, sieltä Avarni lähtee Aata toteuttaa. Nyt tulee tiukka taistelu. Eikö ei talolla ollutkaan, taisi hypätä alas Valun pelaaja. Joo, tällä hetkellä A-saitilla. HCN heittää kyllä niinku aivan siis todella luokattoman granaati. Haulikolla, Jeppe my man, nyt sä rupeet lämpee, hienoa Jeppe. Ja toi asevalinta nyt tuli kans kyllä aika luokaton granaatti. Mikähän tällä HCN ei oo kyllä ton roskan asiantuntija. Ei oo, eikä Jepelläkään oikein lähtenyt toi midisavu. Nyt oli hyvä savu, siinä Sippala pistettiin ihan savu ja yhtäkkiä käännettiinkin B:lle ja käännettiin lujaa ja siellä on nyt Hene 1, et katsotaan miten hyvin Hene pystyy B pitää. Ensimmäisen saa pois, porukka tietää, että siellä ainakin 1 löytyy. Hienosti proxy tulee sieltä, katsottiin kaikki kulmat saitilta, mutta Sippola tulee sieltä. Tää on muuten, mulla on kaikki rahat kiinni, että Sippola hoitaa tätä. Ja Apsukin on vielä hengissä ja Passengeri. Hieno valo. Aivan siis... Apsu! Oikein silmä vähän taas kostuu. Vasen silmä tuli pieni. Ei ota tällä kertaa eteenpäin. Ei ota vielä tosta. Okei, no mulla vähän, mutta ei siihen taas enempää. Erittäin tyylikästä suorittamista. Ja nyt täytyy sanoa, että HCN niin... Ei roskia heitä hirveän hyvin, mutta hyvin se ampuu kyllä, mutta ehtiikö? Näitkö sä minkä klatsin mä sanoin? Kyllähän sä sen sanoit. Mutta ei kerenny! Täytyy sanoa, että hyvä yritys ja luulisi nyt, että siellä Apsu olisi huutanut, että ostakaa kitti, mutta nyt ei ollut Sippalalla kittiä, mutta ei mitään. Se oli hyvä rundi kuitenkin Valulta ja varmasti itseluottamus korkealla, että tässä kohtaa sitten niin saadaan hyvin tappoja aikaiseksi ja näytetään Avarnille, että tää on meidän. Mutta kyllä Avarni on hyvin kaventanut. Tilanne 7-4. Avarni on ruvennut heräilemään tässä. Nyt tullaan muuten kovaa midistä. Nyt tullaan isolla kikulilla midistä. Ei huimaa. Nyt ei oo kyllä Dessukielto Ville yhtään valmiina siihen. Ja nyt on hyvä tilanne tällä hetkellä. Tiedetään, että se pommi on, saadaan pommia suojattua ihan täysin, mutta nyt on kyllä hänellä taas tiukka paikka. Ja mä niin sytyn tälle Jepen asevalinnalle taas. Siis Jeppe, oikein. Siis tää on niinku
Tää on hieno CS kattoo. Pois lukien toi Hyvin turha Hene- granaatti, mikä oli siellä taas. Erittäin hyvin Hene pelasi aikaa tossa Molotovilla, mutta sen jälkeen hyvä ajatus tuossa kaverilla ottaa niin Savun kanssa homma haltuun ja se on helppo pläni Aalle. Hyvin muuten Hene luki ton tilanteen, että nyt varmaan pääsee selkään, käveli siitä ja otti helpon tapon Jepestä. Mut mieti, kun olisi 2 sekuntia aikaisemmin, se olisi kaikki 3. Juu, mutta ei ehkä uskaltanut lähteä vielä. Nyt on muuten Henellä mahdollisuus. Otat sitä yhden tapo. Kattoo pittiin, mutta Hene se on sun alapuolella siinä. Nyt pitää katsoa sieltä partsin alta. Oi nyt et kattonut, nyt on varmaan sitten tekemätön paikka. Oi sä oot hieno entry, hieno. Nyt pitää rohkeasti, nyt ei auta simpautta ja ottaa sitä helpo. Juu, erittäin hyvä pläni. Siinä kirjastolta pystytään helposti katsoa, että missä on. Että hyvä suoritus Heneltä, että vähän tekemätön paikka. Että Sippala olisi hoitanut, mutta kukaan muu ei. Että Henellä hyvä suoritus. Se oli. Ja sitten hienosti Avarni malttoi pelata ton 2-1. Että hienoa tiimityöskentelyä. Kyllä, yhtäkkiä tilanne 7-5. Nyt pitäisi pikkuhiljaa olisiko se comebackin paikka jo pikkuhiljaa valulla vai mitä oot mieltä? Tässä on vähän ruvennut päälailleen kääntyä nää, että Avarni on saanut juonen päästä nyt kiinni, että nyt on aika tärkeä rundi jopa sille, että jos tän nyt valu häviää pystyyn, niin taas ollaan köyhiä poikia. Siinä Hene ottaa päähän. Ja arvaa kuka sitten valulta antaa päähän. Oliko Sippola? No Sippolahan. Sippolahan siellä. Aivan jäätävissä liekeissä. Nyt Sippola on taas... Anna mennä! Ai hitsi kun ois ollut vähän disipliiniä siinä, niin ois saanut. Nyt on Passengerillä hienosti toi kulma hallussa. Noin, siitä ottaa Dessukielto. Iso. Passengerin navikka on nyt kuumana. Ei ihan 3 saanut. Ai, nyt Jeppe sai hyvän 1-1 Optikusta. Optikus ei malttanut ottaa, että apua tulisi, että apu oli aika lähellä, että Aapsu on tässä näin. Aapsu kuulee tätä ladata ja se on siinä. Aapsu hienosti klatsaa tää. Hienosti Aapsu hoitita. Tiesi varmasti, että Jepellä on vähän helttiä. Ja pääsee vähän kylkeen tulee siitä ja varmuuden vuoksi vielä tyylikkäästi nuppiin. Kyllä, ja ei varmasti ihan hirveästi enää pelottanut, kun kuulee, että siellä kaveri ottaa lippaan irti. Että oisin jopa oottanut Aapsulta puuko esille ottamista, mutta katsotaan, saattaa tulla myöhemmin. Juu, eilen oli semmoista pientä lupausta, että vedetään yksi tyhmä puukkoyritys, mutta ei vielä nähty sitä. Ei vielä nähty, ja totta kai siinä lupauksessahan oli, että jos siihen paikka tulee, niin sitten, että en mä nyt sano, että toi mikään huippupaikka puukkohommille olisi ollut, mutta jaha, taas tullaan lujaa B:lle ja siellä haulikko laulaa. Jeppe laulaa siellä. Tää on ollut valun vahvuus kyllä tässä matsissa tulla täältä CT:stä B:tä vallottaa takaisin. Ja siellä on nyt Avarilla mielenkiintoinen, että siellä on 3 jätkää bananin kärjessä odottamassa, että mitä siellä tehdään, että siellä tällä hetkellä pääsee tuolta kiertämään ihan näppärästi tonne saitille pari äijää. Ja simpauttaja odottaa, että tulee, Sippola tulee ensimmäisellä. Passengeri treidaa hyvin, mutta Passengerilla on kyllä tekemätön paikka. Pojat tietää, että siellä on navikka vastassa, että käydään noutamassa se, ettei saa säästettyä. Jaha, tilanne 8-6. Tästä tulee kyllä tosi tasainen peli, mitä etukäteen veikattiin. Kyllä, että ainut vertailukohta käytännössä oli juuri verkkokauppa.comia pelatut ottelut. Verkkokauppa.comihan nyt ei ole hirveän vahvasti pelannut, mutta totta kai molempia vastaan pelannut, niin tulokset niissä näytti, muistaakseni jos muistan oikein, niin että valulla piti olla siinä muutaman pisteen etu, kun mietitään, että miten
pelattiin verkkokauppa.comia vastaan, että Valu voitti 16-5 ja siellä muistaakseni Avarni voitti 16-8. Mä nauroin ensin äänettömästi täällä ja nyt saa ääneen nauraa, kun sieltä Wisponi pistää chattiin, että hieno Pro 90 tappo Avarnilla, arvostan. Wisponi vahvuushan on itsellä toi P90, että aina kun Wisponi on peleillä, niin P90 laulaa. Siinä Ville ottaa hienon tapon Sippolasta itse asiassa. Sippola alkaa vähän viilentymään nyt. Joo, Avarni tietää, että Sippolla on tuossa samalla spotilla, missä nyt Acekin tuli otettua tuossa aikaisemmin, että tietävät, että siinä löytyy, niin totta kai kyllä mäkin varoisin. Ja jos Jeppe sytyttää mua tuolla asevalinnalla, niin mä oon nyt ihan niin kuin liekeissä, kun Aapsulla on sama haulikko. Ja nyt jännityksellä odotetaan, että siellä tullaan hiljaa siihen Aapsun eteen, että mitä tapahtuu. Sieltä Aapsu ottaa ensimmäisen. Ja Jeppe treidaa haulikolla. Mutta Aapsu ei nähnyt mitään, että oli aivan täysin valoissa siinä. Joo. Siinä täytyy sanoa, että Jeppe sai vähän apuja. Katsotaan, jos saadaan toinen Schwarzeneggeri vääntö tohon, että 2 haulikkoa. Ja tää on komeeta. Savun läpi. Isolla munalla savun läpi, Hene. Juuri näitä me halutaan nähdä. Ei huimannu. Ei. Mutta tällä hetkellä tilanne tosi jännä 8-7 ja ruvetaan vaihtaa tässä puolia ja tässä samalla kun puolia vaihdetaan ja katsellaan miten ensimmäinen puoliaika niin sanotusti meni, niin kyllä siellä Sippola on tän hetken herra. Aivan totaalista dominointia tässä kohtaa. 21-6-8. Juu, kyllä on kovaa settiä. Siellä totta kai muutkin hyvin, Hene ja Passengerin molemmat plussilla ja Henellä vielä 7 passiakin siihen kaupan päällisiksi. Ja Optikus ihan hyvät 9-4-11 ja Aapsu vetää 7-1-9, että Aapsun tasolle tietty vähän pettymys tässä vaiheessa, mutta toisaalta mä luulen, että Aapsu nostattaa itsensä sieltä oikein kunnolla esille. Kyllä me ei... Avarnin... Anna mennä vaan. Jos miettii Avarnin statsia tässä vaiheessa, niin siellä on 1 äijä plussalla, loput on miinuksella, mutta silti tilanne on 8-7. Joo, että se on sitten, se vaan kertoo siitä, että kun hävitään, niin sitten otetaan tukkaan ihan kunnolla. Ja myös se, että ei säästellä, ei nössöillä ja säästellä. Nyt tullaan kovaa B:lle. Hene otti niin monta kutia siinä ensin jalkoihin, ettei pystynyt edes liikkumaan. Aapsu hoitaa hienon 1-1 siitä. Nyt pitää katsoa, Proxy täällä hiippailee banaanista selkää. Oi! Proxy! Kylmä viileä. Oli todella tyly. Nyt Simpauttaja kävelee Sippolan ohi siitä. Oi nyt Simpauttajalla hieno. Nyt olisi pitänyt siinä saada kyllä pojat, mutta Simpauttajalla on erittäin hieno suoritus ja siinä Sippolalta loppuu kurit lippaasta. On todella ikävään paikkaan loppukurit lippaasta, että oli niin tekemätön paikka. Sippola tulee ensin defusään ja päähän, sitten ampuu 4 patia ohi ja sitten onkin lipas tyhjä ja Simpauttaja pääsee viimeistelemään. Siellä oli vähän näköjään, pistettiin peli pauselle, että siellä on Dessu-kielto Villellä näköjään skinejä päällä ja ne ei sääntöihin kuulu, että niitä saa pitää. Nyt todennäköisesti saadaan pikaseen ne pois. Pay to win skini, oikein. Joo, siellä näkee nyt vähän sääntöjä kierrellään, että osaako Niko sanoa, vai osaako joku yleensä sanoa, että minkä takia skinit on kielletty? Mä en valitettavasti osaa sanoa, että toivotaan, että chatti pystyy sanoa se. Joo, kun miettii, että tässä skineille ei kuitenkaan varmaan mitään uusia parempia kuteja saa siltä isompia lippaita, että käytännössä, jos mä oon ymmärtänyt oikein, että on vaan ihan tyylistä kyse, että vai mistä on kiinni, että siis sehän ei tietenkään sitä faktaa poista, vaikka ei niistä mitään apua, niin ne on silti pay to win. Sieltä tulee, että voi piiloutua jossain mapeissa paremmin. Joo, se on Rohkelikko sanoo samaa. Tietysti Rohkelikko sanoi, että Valu voittaa 15-6 ja Avarni quittaa ennen viimeistä kierrosta, mutta kyllä toi ihan fiksulta kuulostaa kieltämättä. Toi kuulostaa kyllä ihan fiksulta, että jos on niin kuin käytännössä saman verran niin kuin tausta, niin on helpompi päästä Hane!
No niin, sitten ollaan saatu pelaajat takaisin. Todennäköisesti saadaan ihan peli käyntiinkin tästä. Joo, toi on kyllä hyvä pointti, että CS ei oikein maistu toi pay to wini skinit. Tai ylipäätään se, että ruvetaan säästelemään tai sitten heittelee roskia. No niin, nyt saadaan peli käyntiin. Ja kutkuttava tilanne, 8-8. Tää on niinku siis todella tiukkaa taistelua. Tulee hyvä granaatti. Nyt ei ollut se roskaheitto, vaan nyt oli oikeesti hyvä, että saatiin jopa vähän damagea aikaiseksi. Ja mikähän tää oli, kun Valu ei käyttänyt... Voi vitsi Jeppe, sä oot kyllä niin hieno mies. Tässä näyttää semmonen tilanne, että ehtii jopa katsoa kesken rundin uusinen noista tuplahaulikkotapoista. Katsotaan kun... Jeppe, mikä homma, että sä sait just tuplahaulikolla ja sit sä vaihoit asetta? Joo siis, miksi sä ostat ton hauliko ja sitten sä vaihat se? Juu, ja varsinkin kun homma sujuu. Juu, käytä sitä haulikkoa. Sippola on hyvin... Tulee siellä porukalla pommin kanssa, nyt lähdetään banaanista toteuttaa. Nyt on kyllä vähän... Proxy saa infot siitä Hene puolille helteelle, että nyt on... Valitettavasti tää näyttää siltä, että Avarni ottaa ensimmäisen johdon tähän matsiin. Kyllä. Tällä hetkellä Avarnilla on aika hyvä etulyöntiasema. Siellä on kuitenkin vielä molemmat beissit kaverattu ja siinä loistava 5-0 voitto tähän rundiin. Oli siis, ei tossa ollut niinku... Ei siinä ollut mitään jakoa, että tiimityöskentely toimi Avarnilla tosi nätisti ja pistettiin niinku aivan kylmäksi. Niinku siis ihan niinku... Ei mitään toivoa Valulla. Juu. Nyt on Valulla näköjään Eko. Valulla tapana Ekoilla lähtee vähän rynnimään. Toivottavasti nähdään nytkin se. Siltä niin... vähän näyttää sitä second midistä lähdettiin liikkeelle. Anteeksi, mistä? Second midistä. Onko sä reerannut näitä mappeja? Mulla on kartta piirretty tähän työpöytään tässä. Tässä on tämmönen banaanipäärynä omena, mikä tää on tästä. Ja muitakin hedelmiä löytyy ja second midi tänne on kirjoitettu ja partsi ja... Mut tietenkin sekin on kirjoitettu, että pitäisi ampua samalla lailla kuin Ville tossa ampuu. Mut siihen mä en oo vielä onnistunut. Näytti kuti kaukaa päähän ja... Tilanne 8-10. Juu, tossa midissä nyt nyt teurastettiin Valun joukkue siinä, niinku kynittiin ihan puhtaaksi. Siellä olisi siivouspartion tarvittu siivoamaan noin jäljet, mitä Avarni teki siitä. Kyllä. Mutta Niko, tässä kohtaa totta kai molemmat toivotaan, että Valu saa tässä vielä niin kuin huippumatsin aikaiseksi. Mut kysymys kuuluukin, mitä veikkaat, kuka se on, joka Valun täältä nostattaa? Katsotaan mitä statsit näyttää. Aapsu on viimeisenä, sitten kun Aapsu saa juonen päästä kiinni, niin tää homma kääntyy. Että luotetaan Aapsuun. Kyllä, eihän nyt Aapsullakaan huonot statsit ole 8-1-12, mut siinä on vaan niin kovia statseja edellä omassa joukkueessa, että tässä kohtaa vielä näyttää itteensä siellä viimeisenä, mutta totta kai sä veikkaat Aapsuun se, joka sieltä nostaa. Kyllä. Mulla on erittäin kova luotto tuohon Heneen tällä kertaa. Et huhu tosiaan kertoo, että Hene on tosi paljon reenannut botteja vastaan, että sieltä mä luulen, että sieltä tulee, että saadaan oikein kunnon mähinä päälle ja Hene rupee tossa ottaa monta koppia ja saa muutkin suorittaa paremmin ja saadaan Valu voittaa tää matsi. Mä oon vähän siis en mä oo vähänkään, mut siis niinku hirveen pettynyt Jepen asevalintaa. Joo, ei oo Jeppemästä tämä. Rahaa on kuin roskaa ja joutuu Galililla vetää. Oi Hene! Mitäs sä Henestä just sanoitkin, että... Joo, ei se tietäjät tietää. Vähän tää skikkakirja auki, että tämmönen hidas toteutus. Nyt rupee kohta tulee muuten kiire Valulle. 15 sekuntia. Ja pommin laittamisessa taitaa mennä joku 4-5 sekuntia. Saadaan kyllä nopeasti siellä hyvin hämäs tuolla B-saitilla. Sinne heitti vähän sitä kuuluisaa roskaa ja sitä kautta sai pidettyä porukan CT-jätkät vähän paniikissa, että mistä tullaan. Ja
Päästiin hyvin rynnimään tonne noin. Eihän nyt on Avarni- hyvä 4-2 tilanne. Ja... Eihän Avarni testa, mitä mä luulen. Oi herra jestas, mitä Avarni tekee. Siis tää on ihan järkyttävää CS, että säästetään. Niillä on rahaa kun roskaa, niin älkää säästäkö vaan rohkeasti mennään hoitaa se rundi. Ei mitään tämmöstä. Tää on sitten rakkaat katsojat semmonen hetki, jos teillä on lapsia katsomassa, niin pistäkää ruutu vähäksi aikaa pois. Ette te halua opettaa tällaista menemään sinne eteenpäin. Että... Proxy saa kyllä yhden siitä, mutta on niin luokatonta toi säästäminen, että ei edes uusintaa tuu, valitettavasti. Juu, ei valitettavasti, että oli se kermavahto kuuluisen paskalajan päällä, että ei vaan lähde. Ei sytytä tätä selostamoa sitten yhtään. Ei, tää on kyllä huono selostajakaksikko niinku säästämiselle tai hitaille toteutuksille tai... Ja tää vaatii niinku haulikkoja savun läpi puskemista ja rynnimistä ja kaikkea herkkua. Semmoista niinku yleisöystävällistä CS. Ja siis ylipäätään semmonen, jos miettii, että minkälainen CS-peli pitäisi olla, niin vähän semmonen Expendables-leffa. Se on semmonen, mitä tää selostuskoppi arvostaa, että just haulikon kanssa kävellään eteenpäin ja tästä vielä puuttuu, että joku huutas samalla, että niinku täältä tullaan periaatteella. Että... Se on taas hidas toteutus käynnissä. Mut hei, tilanne 90. Aika jännä ja eikö sä tässä veikannut, että Valu voittais 16-14? Kyllä, ja sulla taisi olla lukemat toistepäin. Tiedoks vaan siis 16-14. Ja mulla oli sama toistepäin, kyllä. Ja Wishboneilla oli vähän turhan kova luotto Valuun, että ei ihan niin rumat lukemat tullut ainakaan. Ja tällä hetkellä kun katsoo, niin tosiaan Apattiralla parisenkymmentä katsojaa näkyisi olevan tässä striimillä. Ja se, että me huudellaan täällä rohkelikolla ja Wishbonelle tuolla, niin on ihan vaan siitä, että kun ne kirjoittelee tuohon chattiin ja sanotaan tuntea kaverit, että sen verran hyvin, että lähtöruudussa rallipeleissä ollaan yhtä aikaa, mutta sitten ajetaan aika lujaa ohi. Niin ja rohkelikon tapauksessa rohkelikko yleensä kuolee siihen ensimmäiseen putkaan. Juu. Mutta nyt simpauttaja ottaa sitä ison tapon Aapsusta. Juu, Aapsulle kävi kuin rohkelikolle breakfastissa. Ensimmäinen mutka ja koppi. Hyvin Hene tulee sieltä, painaa simpauttajan maan alle. Nyt on 3-3 retake tulossa. Anteeksi, mikä on tulossa? Retake. Mä menisin sanoa jo tossa äsken, että Valulla on hyvin utilityä jäljellä, mutta en mä sitä uskaltanut sanoa, kun olisi tullut rumaa palautetta. Hene! Double killi! Hene, moro! Ihan kuin, voi vitsi kun joku olisi sanonut tosta Henen pelaamisesta, mutta eikö hetkonen? Juu, kyllähän siitä joku sanoikin, että Hene tätä nostatte ja tilanne on 10-10. Tulee kutkuttavat seuraavat 6 erää tähän. Täytyy sanoa, että tässä kohtaa niin todella mukava katsoa ja ylipäätään selostaakin tämmöstä tasasta matsia, että verrattuna... Ville! Hienoa Ville! Siis näille kanssa sytytetään, että koetaan herättää sitä omaa tiimikaveria, että siinä HCN vähän, Ville on sanonut sä niinku partissa siellä Discordissa, että nyt vähän tekemistä, että tosta mä annan sulle vähän vauhtia ja mora tohon lapaluitten väliin ja hyvä vähän tsemppiä kaverille. Ja tommosen suorituksen jälkeen mä rupesin nyt Avarin nettisivuja katsoa, että löydänkö mä Ville yhteistyötä, että saatais pelin jälkeiseen haastatteluun. Ja sitten Villehän otti tsemppas kaveria ja otti ensimmäisen otsalohkoon 762 siitä ja katsotaan miten homma lähtee jatkuun. Nyt kävi kyllä kieltämättä vähän huono tuuri ton Molotovin kanssa, kun se osui tuohon ikkunan karmiin ja kimpos takaisinpäin. Ja nyt on taas tällä hetkellä taas tämmönen Valu hidas ottaa taas tämmösen toteutus. hitaan lähdön. Juu, ihan niinku oksettava. Mutta jotenkin jännä, että miettii viime matsia nyt kun pelattiin, niin silloin kun luultiin, että pelattiin Avarnia vastaan, niin Valu kokeili monta kertaa näitä hitaita, mutta silloin ne ei kyllä kertaakaan toiminut, että silloin ne harvat pisteet, mitä Valu sai, niin saatiin nopeilla ratkaisuilla, että mutta nyt se kyllä, en halua edes myöntää, mutta nyt nämä hitaat lähtöt on toiminut ja sama juttu taas. Siellä on Passenkeri, heittelee roskaa B:llä ja sinne just vähän CT:kin Valu lisää ja yhtäkkiä siellä on 4-1 A-saitilla ja saadaan todennäköisesti helppo plääni aika. Sieltä Jeppe ottaa haulikolla, juurikin haulikolla, ensimmäisen tapo.
Passengeri hienosti kiertää selkää ja nyt ollaan 4 vastaan 2 tilanteessa. Ja toivotaan, että Avarni ei tee sitä, mitä mä pelkään. Nyt on niin kuuluisa osallistui tulitaisteluun puukko kädessä. Ei, minne sä meet? HCN. Ei, jos sä sait info the plani B:lle, se on nyt väärä. Ja Ville ei ihan varmasti hakenut tätä tsemppiä, että lähes säästämään, kun mora selkäytimeen. Niin toisaalta joo, siinä on hieno matsi, kun ainoat damaget mitä otit, niin otit kaverin puukosta. tiimi henkeä. Voi vitsi, nyt harmittaa, että Aapsu ei ollut tässä kohtaa elossa. Aapsu olisi saattanut lähteä Oi nyt hakemaan HCN sitä tippu kuuluisaa- kyllä suoraan tähtäimeen. Kyllä, mutta siinä olisi ollut ehkä Aapsulla paikka tälle typerälle puukkojunkkarihommalle, mutta Aapsu oli siinä jo vähän viileänä. Niin. Tai no Kyllä. vähän ja vähän viileänä, siis delannut, ei siinä sen kummempaa. Niin ei tässä niinku vähän ja vähän viileänä, että Hei, Valu johtoon! valuu toisen kertaa matsissa johtoon hyvän alun jälkeen. Nyt tullaan kovaa midistä. Selostuskoppi on aivan liekeissä. Mutta toi on varmaan se tunne, kun jääkiekossa Dustin Bufflin vetää sua vastapalloon, että siellä 762 tuli niin kovaa päähän, että morjes. Se on juuri se junnumainen höntyille, että tossa on joku iso äijä majaa sen pystyyn ja sitten yhtäkkiä huomaatkin, että et saa sanottua enää omaa nimeä tai R-kirjainta. Niin. Mutta nyt ei lentänyt roska Sippolalta, kun lensi komea naatti. Kyllä. Saatiin tässä alle kohtaa- 10 HPC:n sieltä simpautta ja sitten vielä M4 viimeisteltiin se. Statseja kun katsoo, niin loppujen lopuksi 10 pelaajaa yhteensä tässä näin, niin kyllähän toi Sippola nyt vielä tässä ihan täys supertähti on. Ja loput kaikki oikeastaan vetää aika tasasta settiä, että siellä nyt Villellä 13-1-20, että siellä kun Petra, niin siellä todennäköisesti Avari lähtee taas nousuun, että täytyy katsoa, että minkälaisia asevalintoja toi Ville ottaa jatkossa, että tällä hetkellä Avikalla näytetään menevän, katsotaan saadaanko pidettyä B sillä. Mites Jeppekin on vähän herännyt tähän peliin. 11 tappoa, mitä etukäteen puhuttiin, että Jepeltä odotetaan isoja asioita, niin Jeppe on nyt hyvin tehnyt hommia tämän puolikkaan jälkeen. Jahan nyt on taas valun kivekset valahtanut sinne keuhkojen korkeudelle. Koetetaan taas tämmöistä hidasta toteutusta. Katsotaan saadaanko vähän testosteronia lisää. Siinä Ville ottaa hienon avikkatapo. Sippola on meinas mennä jo perässä, mutta katsoo kun kaverin aivot lensi siihen seinälle, että mitäs nyt tehdään. Joo, no siellä on näköjään tämmöset Marjamäen kuuluisat viivelähötkin Johnny Weisbonin mielestä käytössä, että huuteleekin tuolla, että viivelähdöt. Mutta ei niistä nyt pisteitä tältä selostamolta saa, että Se on kyllä semmonen crossfire pojilla, että nyt valupojat juoksi siihen Dustin Bufflinin vastapalloon. Mutta hei Niko, tilanne. Sippola 1-5 vastaan. Mitä tekee Sippola? Eihän Sippola ei säästä. Siis pommi on ihan loistavalla paikalla, että käy vaan hakemassa se. Siis menee tuolta B:ltä, ensin nappaa tuosta CT:stä tuon eka, sitten kävelee kirjastolta, puukko kädessä ottaa pommia pläni A:lle. Sen verran tässä niin kun haluaisin huomauttaa, että aika on 5 sekuntia, että kävely ei onnistu. Se on vähän pettynyt Sippolan suoritukseen, että ei lähdetty edes kokeilemaan, mutta Saatiin tossa noin, että no okei, piilosta saatiin, että toi olisi vaatinut semmosen pienen dippauksen mun mielestä. Siitä olisi tullut jotain. vai olisiko tossa ollut jopa siihen. paikka pienelle, ei ollut kyllä puukkotapolle paikka, kun siinä kaveri kattoi suoraan silmiin. Ei oikein puukkotapolla ja nyt varsinkin kun ei ollut Aapsu kyseessä ja tilanne on erittäin tiukka, että Valu johtaa 12-1. Ja tässä on kuitenkin isot asiat kyseessä, että kunnia, rahaa, mammonaa ja ilmeisesti naisiakin, mä en siitä tiedä sen tarkemmin. Se, että kuitenkin ei tässä kohtaa enää pelleillä, tää on tiukka matsi ja tää on molemmille tärkeä. No nyt tullaan B:lle, mutta kutia tulee päähän sen verran kovaa, että nyt loppuu siinä HCN:ltä lippastaa kudit. Oi, siinä oli muuten lähellä, että olisi lähtenyt henki. Nyt Sippola tietää, että savuissa on Ville. Ville ottaa päähän.
nopeasti pommi ennen kuin sieltä tulee rotaatiot. Ja Sippola saa pommin maahan ja Jeppe etunenässä. Valitettavasti mulla on semmonen kutina, että Jeppe ottaa nyt ensimmäisen päähän, kun se kurkkaa tosta. Ei! Sippolalla ei riittänyt itsekuri odottaa, että CT tulisi sieltä. Hienosti Proxy haistaa sen testosteronin sitä savusta ja hoitaa siitä äijän viileeksi. Tykkäsin kyllä tosta Optikuksen yrityksestä, että jäädään siihen savuihin ja otetaan, että porukka menisi ohi eikä tietäisi, mutta toisaalta, no mä oisin mennyt tuohon hämyyn, mutta täällä ilmeisesti Avarninkin pojat on ennen tätä pelannut. Ainakin näyttää siltä, että 12-2 ja 12-12, että siellä on ihan niinku tästä tullaan siis todella silmäkarkkia tää loppu tulee olemaan. Kyllä. Ja mitäs muuten Kanaliigan selostajinahan meidän tää pitäisi olla tuttu juttu, mutta mitäs jos peli päättyisi tasa? Siis sehän on ihan rehellinen CS:ssä aukeaa se valikko, missä heitetään neuronkolikko ja Klune ja Klaava, eikö se silleen me? Toivotaan, että tasapeliä ei tuu ihan vaan sen takia, että me ei jouduta näkemään mitä siellä tapahtuu ja toisekseen ei kukaan arvosta tasapelejä. Ei siis se on kyllä totta, että mä en ole itse asiassa varma, voiko nämä päättyä tasa. No kyllä ainakin kun niinku statistiikkaa nettisivujen kautta katsoo, niin kyllä siellä tasapelitkin on merkitty, että se olisi vaihtoehto. Ja eihän niitä nyt ole vielä tässä kohtaa ainakaan kolmosdivisioonan lohko A:ssa yhtään, mutta toisaalta aika harvinaisia ne on. Joo, ja sitten se on, jos tää voi tosiaan päättyä tasan, niin mä veikkasin maanantaina, että Valu voittaa jatkoajalla, niin ei sekään nyt ihan vimosen päälle se veikkaus sitten mennyt. Ei, että jatkossa älä kysy enää Rohkeliikolta apuja näihin veikkauksiin. Ei kannata, varmaan tuli liikaa juteltua viikonloppuna kaverin kanssa, että tartutti mun nää vähän heikommat veikkaukset. Varmaan sitten fiksumpaa kysyä tuolta Johnilta, että... Mutta Rohkelikkohan itse on oikeasti aika virtuoosi tässä pelissä, että nyt vaan sattuu joku pikku aivopieru siihen tulosveikkaukseen, että Rohkelikolta itse saisin ainakin päähän tässä pelissä ihan 16-0. Hieno valo tulee sieltä. HCN teurastaa siitä melkein koko Valun joukkueen. Oi joo, tekemätön paikka Aapsulla, että se tunne, kun sun pitää 1-1 saada sieltä pläniä pommia tiellä, että 3 tulee jostakin. Saako plänin sentään aikaiseksi vai ei saa pojat naatilla viileeksi, mutta Aapsu teki sen minkä pystyy, otti vähän lisärahaa seuraavalle rundille. Ja yhtäkkiä Avarni johtoo tiukassa paikassa 13-12. Siinä oli Aapsulta isoja tekoja, oli mahdollisuus saada siitä, mutta ei riittänyt. Hienosti Avarni toimii tiukassa paikassa, puhaltaa yhteen hiileen ja ottaa tärkeän erävoiton siinä. Ja yllättävän tasasta niin kuin molempiin suuntiin. Tarkoitan siis sitä, että molemmat pelaa yllättävän tasavahvasti niin CT:llä kuin Teroilla, että tämä peli on pysynyt tasaisena. Että alkuhan näytti ihan täysin niin kuin Vallon ylijuoksulta, mutta tällä hetkellä onkin tasasta. On siis Sippolan liekit on kyllä melkein sammunut, että on enää pieni hiilos vaan päällä, että ei ole semmoista ilotulitusta ollut enää. Niin, no toisaalta jos sä hiiloksessa kutsut statseja 37-14, niin joo. Mutta se on Sippola hiilos. Joo. Siinä Aapsu pistetään molemmin puoliin ihan reikäjuustoksi. Ja pommi on taas aika heikolla paikalla. Ja viimeiset, olisiko 4 rundia tässä kohtaa, niin aika hyvin on heti saatu Valulta 2 tyyppiä ainakin heti viileeksi. Et ei ole niin kuin, ei ole Valulla mitään chanssia tähän loppuun yleensä. Se on aika tekemätön paikka, paitsi nyt tietenkin saadaan muutama pois, mutta Optikuksella tosi ikävä latausaika. On. Nyt on tiukka paikka Valulla. Joutuuko ne jopa säästämään? Ei kai. Ei kai. Mites, onko siellä yleisöllä tietoa, että tulee tässä jatkoaika vai päättyykö nää tasa? Mitäs nyt tapahtuu, hei Valu? Sippola osti ainakin. Nyt on mielenkiintoisen näköistä. Että... Nyt on se viivelähtöjen viivelähtö. Mä ymmärtäisin ton, jos se olisi samassa tilanteessa kuin meikällä nyt miettii mitä nappulaa pitää painaa, että saa oston, mutta
mä tiedän itse asiassa nämä kaikki, paitsi nyt tietenkin Optikuksen, joka siinä nyt ottaa sitten kopin tietenkin heti, mutta se, että he tietää kyllä ne nappulat tässä kohtaa. Ja Nyt sama kyllä juttu jatkuu. Avarni... Avarni... nopeasti yksi äijä viileeksi. Juu, Avarni käytti hyvin hyödyksi tuon viivelähdön, että puskettiin 2 bananista vastaan ja otettiin hyvä entry siitä. Tai entry, ei se entry ole CT:llä, mutta niinku rundin ensimmäinen tappo. Kyllä. Nyt vaaditaan isoja tekoja. Henellä pistooli, ei armoria. Nyt toivotaan, että Hene saa siellä kuitenkin bananista yhden viileeksi, niin siellä CT:llä tulisi vielä pikku paniikki, että lähteekö ne kiertää vai ei. Et siellä näköjään ollaan palossa ihan hissun kissu. Hene saa HZN hyvä osuma, mutta ei ilman armoria. Ei riitä. Joo, ja ei pistoolilla. Mut CT joutuu ottaa toisen äijän sinne B:lle katsomaan vähän se. Että joudutaan odottaa, että mitä siellä tapahtuu, mutta ei saanut Valu tätä hyväksi käytettyä. Tällä hetkellä näyttää siltä, että seuraava rundi on kaikki tai ei mitään. Ja rahaa ei oo Valulla. Rahaa ei oo. Pläni pitäisi nyt vähintään saada kiinni. Juu, vähintään pläni. Nyt mennään. Siinä simpauttaja ampuu vähän selkään omaa. Mutta sitten pojat kävelee suoraan tähtäimeen ja... Ladies and gentlemen, it's a match point. 12-15. Noin siitä vähän selkään ensin omaan, mutta ei se haittaa. Pois eestä vaan ja sitten painetaan siellä Sippola ja Passengeria nuppiin. Täytyy muuten sanoa, että jos tässä kohtaa oikeasti tämä matsi päättyy 16-14, että mä olisin taas tietänyt oikein, niin mä en pysy housuissa siinä vaiheessa. Sitten oikeasti ottaa eteen. Mutta taas, valuta ensimmäinen äijä viileeksi heti. Tää on niinku toistunut roundista roundiin, että aina se ensimmäinen. Joku Valun pelaaja ottaa sen kopi. Et niinku, kyllä niinku ihan oikeasti Teron puolella te voit jättää yhden niinku suoraan afkiksille, että ei tarvii lähteä heti ensimmäistä koppia ottamaan. Varsinkin ei tarvitse tuhlata rahaa siihen kärkeen. Mitäs heittääkö Ville Roska? Heittäähän Ville Roska. Vähän keskustellaan Valun puolella, että mennäänkö A vai B. Seuraava tappo on muuten todella iso tämän matsin kannalta. Se on sillä tavalla, että jos Avarni saa seuraavan jätkän viileeksi eikä sitten treidata heti, niin se on matsi siinä. Ja nyt Aapsu on menossa ovesta väärinpäin, siinä tulee selkää, ai että. Sippola on hyvä treidi. Nyt oli todella iso treidi. Hyvä treidi, mutta siinä ei tultu yhtä aikaa. Siinä ei, olisi tultu yhtä aikaa, niin olisi siinä Aapsu saattanut selvitä henkistä. Että... Passenger! Jai, Jeppe hoitaa sieltä Passengeri. Ei sitten ole mitään paineita. Ai että. Avarni hoitaa homman kotiin, että viimeiset 5, 6, 7 rundia Avarni oli ihan älyttömissä liekeissä. Kyllä. Ei se on paha, kun antaa sitten heti kärkeen niin kaverille yhden tapon, niin siinä on vaikea heti alivoimalla, varsinkin Tero-puolella sitten lähteä siinä kohtaa haastaa, mutta täytyy kyllä sanoa tässä kohtaa ehdoton ykkösjuttu itselle vieläkin tästä matsista, Sippola Neissi. Sippola Neissi oli kyllä siis ihan niinku semmoista silmäkarkkia siihen, että ei se pisti oikeasti selostamon melkein ihan hiljaiseksi, vaikka taidettiin kummakin niinku huutaa, ei keksitty, että mitä siihen voisi sanoa. Täällä niinku siis Optikus-kettä sä nostit esille, niin 13.4.22, että mitä mieltä? Joo, Optikuksella oli alku ihan hyvä ja näytti ihan siltä, että loistavasti menee, mutta nyt Tero puolella sitten jäi vähän niin sanotusti kuti piippuu. Mutta Jeppe, vaikea Tero-puoli oli, mutta CT-puolella uskomatonta tekemistä, että noustiin ihan plussalle, että 19 plus 5 ja 19 ja erityis papukajan merkki. Monta haulikkoa ja monta haulikkoa tappoo vielä. Kyllä, ei se, että sillä haulikolla heiluu, vaan niin osas vielä käyttääkin sitä. Nyt odotellaan tässä Aapsua pelihaastatteluun.
mutta on tiukka tappio tässä vaiheessa ja tiedän, että siellä on varmasti Valun puolella nyt melkein semmoiset tunteet pinnassa. Että voi olla, että siellä Valun pojilla on tänä iltana sitten kynttilöitä ja punaviiniä ja nessuja, että saadaan tää ottelu pois mielestä. Ja Aapsu saadaan haastattelupisteelle. Aapsu 1-10. Miten matsi meni? Joo, varmaan. Mitäkään tosta nyt antais ehkä 0,3. Aika paskaa. Desimaaleilla leikkimään tässä vaiheessa, että äänestäkin kuulee ihan selkeästi, että pieni massiston ottelun jälkeen on pinnalla. Joo, kyllä toi vähän tunteisiin meinas mennä toi loppu, että semmonen pieni orava pakkas aamuna olo on vähän. Mikäs teillä oli viime pelissä 11 tukkaa heti kärkeä, tässä matsissa 5-0 johto heti ottelun alkuun ja sitten, mitä sitten tapahtui? En tiedä, pitää varmaan joku semmonen kultainen keskitie koittaa löytää tohon, että jos lähdettäis vähän tasaisemmin. Että ei varmaan ollut kaveri ihan hereillä, että ehkä siellä oli vähän sama juttu kuin meillä viimeksi. En tiedä mitä siinä tapahtui, mutta olivat kyllä loppupuolella sitten vähän paremmin hereillä kuin alussa. Mitäs vielä tää Sippolan Eissistä? Sippola oli ihan peli päällä kyllä siinä alkupelissä varsinkin, että kyllä sieltä tappoi ja tippui aika kovaa tahtia ja ei siinä mitään. Sieltä niitä aina välillä tulee sitten. Juu. Mitäs? Juu, että Sano vaan. no mitäs Aapsu tässä kohtaa kysyisin ihan tämmösen niinku, kun käytännössä oot jo julkisuuden henkilö, kun tänne haastatteluihin aina tuut sun muuta, niin miten susta itsestä tuntuu niinku pelata, kun tiedät, että porukka seuraa siellä, että seuraa semmosia pelaajia, jotka tietää mitä ne kattoo, ja sit seuraa semmosia pelaajia, jotka veikkaa, että te voitatte 15 voitolla, niin se, että niinku, tuoks se sulle jotain paineita? Ei se kyllä paineita tuo. Ehkä tällä vallitsevalla maailmantilanteella nyt näppisä pelissä tässä, että riittää katsojia, kun kaikki muu urheilu on tauolla, niin penkkiurheilijoiden pitää jotain tekemistä keksiä sitten, että ihan kiva, jos on katsojia, että toivottavasti siellä ei ihan hirveän pahoja aivoverenvuotoja tullut kenellekään tosta meidän pelin kattomisesta tänään, että oli sen verran hirveän näköistä, varsinkin tuo loppupuolisko. Juu, loppuun. Viimeiset 10 rundia oli niinku ihan eri joukkue. Yö ja päivä ottelun alku ja loppu. Mutta täytyy kyllä nostaa hattua, että Avarnikin oli hyvä lopussa. Joo, kyllä ne pelas hyvin, että tuntui, että niillä oli loppumattomat savut siellä alla, että ei sinne niinku melkein rundin alusta loppuun asti kaikki savuilla kiinni ja sitten tuntui, että joka kerta kun mentiin, niin yksi countervalo ja sitten törmäiltiin siellä sokeina toisiimme ja hyvin kaveri kyllä puolusti, että pitää propsita. Mites Joo, muutoksia odotettavissa niinku tappiollisen viikon jälkeen, että kummakin matsit tukkaa? No kyllä mä varmaan aloitan tässä ensimmäisenä penkitä itteni ensi viikolle, että sen verran oli luokatonta toimintaa ja katsotaan sitten mitä muita muutoksia tehdään, mutta käy hakee itselleni tuolta vähän fleesevilttiä ja villasukkia ja istuu penkin päähän ensi viikoksi. Okei. No jos ihan posikautta ajatellaan, niin kyllä se Apsu paremmin meni, mitä se mulla ois mennyt ihan, jos eiliseltä muistat. No joo, kyllä varmasti, mutta Sun ei tarvii vahvistaa kiitos. Mutta hei, tässä kohtaa niin nyt teillä on 3 matsia pelattuna tässä näin. Ja nyt on tällä hetkellä 1 voitto plakkarissa. Anteeksi, 4 matsia pelattuna ja 1 voitto plakkarissa ja 3 tappioa. Miten me saadaan käännettyä tuo plussalle? joo, pitäis varmaan reenata, mutta ei me kyllä tuohon reenaamishommaan lähetä, että ei me sitä enää aloiteta tälle kaudelle ainakaan, että ehkä meidän pitää koittaa vähän paremmalla pelihuumorilla ja keksiä jotain parempia taktiikoita tohon, että ja ehkä semmosella hyvällä pelihuumorilla voisi saada vähän semmoista rentoutta tohon, että lopussa oli kyllä semmoista pakottamista toi touhu, että oikein semmonen tuskahuutoja rupes jo kuulumaan sieltä, että jotain vähän semmoista rentoutta pitäisi saada tohon seuraaviin peleihin. Jos rentoutta haluaa hakea, niin voitte katsoa jälkilähetyksenä tai striimin tossa noin, että
Teillä oli taas tämmönen oikein näppärä ihmispyramidi siellä, että se tietenkin rentouttaa. Ja jos nyt tietty huutoa haluaa kuunnella Sippolan Eissi, ai että. No niin, pitää laittaa tänään tai huomenna niin vielä katseluun sitten. Mut kiitos Aapsu haastattelussa ja me ruvetaan laittaa tässä striimiä kiinni ja katsellaan seuraavien matsien merkeissä. No niin, tehdään näin. Kiitoksia. Jees, kiitoksia.